Täällä on tyyppejä. Tuu pois sieltä äkkiä, jos pääset impulsalta millä tahansa. Tuu vaan tänne ykköselle. Et sit jää yksi. Tulee seuraava tiimi tänne. Nokki. Tuu äkkiä. Täällä on nokissa yksi. Mennään ottaa äkkiä ykköselle. Täälläkö nostaa sitä? Onko sulla impulseja? Mä me... Tässä. Puun takana. Persee! Ei sun odotus on tavallaan. Tässä.